Ai että mikä syksy meillä on ollut koko seurakunta perheen kanssa. Edelleen se näyttää syksyltä, mutta pikkuhiljaa joulukuu alkaa lähestymään. Kuukausi, mitä me kaikki ollaan innolla odotettu. Mä uskon, että siitä on tulossa maukas ja lämmin ja ilon täyteen. Ja semmonen joulun fiiliksinen kuukausi vaan meille kaikille, meidän koko seurakunnalle. Ja sehän huipentuu noihin samoihin fiiliksiin. Noissa fiiliksissä joulun ensimmäinen tapahtuma Kampustalolla. Pidä huoli, että sä ja sun kaverit olette siellä. Hommaa liput jo tänään infotiskiltä tai Homin nettisivuilta. Viime viikolla saatiin kuulla upeita, hienoja uutisia siitä, että suoraan Miamista lennätetään Home-konferenssiin Pablo Espindola. Ja Pablo on kaveri, joka toimii Miamista käsin 42 eri kampuksen johtavana tämmöisenä nuorisotyön vetäjänä. Ja mä uskon, että Pablo on varmasti upeita juttuja sydämellä meidän seurakuntaan varten, joten tuu kuulee Pabloa myös Home-konferenssiin. Jos et jostain syystä pääse Homin sunnuntaihin tällä viikolla tai tulevina viikkoina, jos vaikka lumipyry yllättää ja auto ei lähde enää käyntiin, niin ei huolta, voit seurata meitä Periskopesta ja Snapista Home Church nimikkeellä. Onko se hyvä? Mikä se on niinku? Onko se... Se on nimikkeellä. Okei, ei mitään, hei, hyvää viikkoa. Pitäkää hauskaa, nauttikaa, odottakaa joulua innolla ja nähdään Homi sunnuntaissa.